monesti jäädään, takerrutaan asioihin. Jäädään vellomaan joihinkin menneisyyden murheisiin. Ne valtaa meidän ajatusmaailman ja vierailee jokaisessa keskustelussa tyyliin, mitä me käydään. Se on tavallaan semmoinen säälittävä tilanne siinä mielessä, että, tai sääli, ei voi sanoa säälittävä, se kuulostaa jotenkin liian brutaalilta, mutta se on ehkä harmillinen tilanne. Olisiko se hyvä sana? Harmillinen tilanne siinä mielessä, että jos ihminen on semmoisessa tilanteessa, että se pui vanhoja asioita ja ei pääse niistä yli. Et käytetään aikamme siihen, että ajatellaan jotain menneitä murheita tai henkilöitä kaivataan, joita ei voi takaisin saada. Ja tietysti voi olla myös jotain esimerkiksi surutyötä tai muuta vastaavaa. Täysin ymmärrettävää. Tämä on elämää ja täällä tapahtuu asioita, mutta ehkä kuitenkin niin kuin jos asioihin alkaa suhtautua enemmän positiivisella mielellä, niin se tavallaan vapauttaa sitä aikaa eri tavalla. Eli kun sä päästät irti, hyväksy asiat, hyväksy tapahtuneet, ja jos ei kyse ole jostain lopullisesta, niin ja edelleen haluat muuttaa asioita, niin kaikki on itsestä kiinni. Meillä on äärimmäisen suuri voima itsessämme, kun me vaan käytetään sitä.